Tervetuloa taas tänne Leffahullu YouTube-kanavan pariin. Siellä oli viikonloppuna Arctic Lights Comic Con, jossa meikäläinen oli paikan päällä, niin nyt otetaan tämmönen pieni video, jossa mä näytän mitä kaikkea siellä oli paikan päällä. Ehkä pikkusen paneeleista juttua ja mitä ostokojuja, semmonen yleisfiilis, mitä Comic Conilta löytyi. Ja mennään itse videoiden pariin, katsotaan. Mä ostin sieltä jotain, mutta se on itse asiassa erikseen Marvel Podcast Suomen puolella se video, koska ne ostokset oli kaikki Marvelia, joten ne päätyy sitten kaikki sinne kanavalle. Mutta toivottavasti tykkäät tästä videosta ja muista hei totta kai, että pistä peukkuu, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päällä näyttää aina, koska tulee uutta sisältöä. Kanavan tilaaminen on sinulle ilmaista, mutta auttaa meikäläistä ja tätä kanavaa todella paljon. Eli iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilaajia. Sen lisäksi, jos haluat lisää auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Kanavan jäsenet näkee muun muassa videoita ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin video sekä sitten aina jakson kuvauksiin. Voit näyttää, että olet kanavan jäsen, kanavan tukija ja todella iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä, kanavan tukijoita. Ja sitten mennään vähän katsomaan, millainen olikaan Arctic Lights Comic Con. Ja tässä tullaan sisälle alueelle. Sieltä löytyy heti jonkunlainen pelipiste. Siellä pääsi vähän pelailemaan. Sitten oli seinä, missä oli kaikki tähtivieraat, mihin aikaan he olivat nimmaroimassa tai koska heistä sai yhteiskuvia ottaa. Iso Fisherman's Friend, tämmönen lepoalue, jossa sitten ihan voi huilata, kun on pitkä päivä takana, niin oli ihan mukavaa. Tämmöisiä oli muutama muukin alue, jossa sitten sai huilata. Tässä tämmöinen ihan yleisvideo, mitä kaikkea tosiaan Comic Conilla oli. Sitten oli Poromakian piste. Poromakialla myynnissä paljon kaiken näköisiä kortteja. Saattaa olla itse asiassa, että ostin jotakin kortteja myöskin, mutta siitä sitten lisää siellä Marvel Podcast Suomen puolella, koska ne oli Marvel-aiheisia kortteja. Yllätys. Ja sitten täältä löytyy, kun mennään eteenpäin, niin Nintendon standi. Siellä oli Nintendo Switch 2, tommonen 10 kappaletta taisi olla, muistaakseni 5 tällä puolella ja toisella puolella toiset 5. Siellä oli sitten Nintendon pelejä, oli Mario Kartia ja Donkey Kongia ja niin poispäin. Sitten täältä oli tämmönen iso koju, jossa myytiin erinäköisiä replikamiakkoja ja kaiken näköisiä muita aseita ja tämmöisiä fanikamaa. Sama myyjä oli myös viime vuonna, jolta ostin silloin Thorin vasaran Mjölnirin. No sitten, katsotaan tosta vielä vähän, kun kuvasin näitä kaiken näköisiä miakkoja, oli katanat ja kaiken näköisiä One Pieceista ja muista kaikesta. No, sitten mennään tänne. Heilutaan ensin tuossa pikainen tommonen jättikokoinen Lilo ja Stitch Funko, missä sai ottaa kuvia. Mutta sitten oli XS-lelujen tämmönen Funko Pop-alue. Oli siellä nyt vähän muutakin myynnissä, mutta siis pääasiassa todella paljon Funko Poppeja. Siellä oli tietysti paljon muitakin Funkoja myynnissä ympäri tätä messutapahtumaan. Ne on suosittuja ja itselleni ostin muutamia ja niistä sitten videota siellä yllätys Marvel Podcast Suomen puolella. No niin, ja sitten kun tultiin täältä pois, niin oli iso Supergirl-lava, eli lava, jossa kaikki sarjakuviin liittyvä tapahtuma sitten oli siellä lavalla, ja sarjasmiesten Hannu Kesola sitä juonsi. Täältä löytyy tämmönen fantasiapelien alue, siellä oli paljon myynnissä mangaa ja muuta, mutta todella kovat hinnat oli. Siellä oli oikeasti laitettu, katselin jotain Marvelin epikkejä esimerkiksi, niin 60 € vähän yli. Semmoista, minkä netistä sai alle 40 varmaan, aikamoista. No sitten tultiin tämmöiseen, missä oli ensinnäkin kirjastopussi. Siellä oli ihan siis bussi, tämmöinen kirjastopussi, sieltä sai käydä lainaamassa itselleen luettavaa. Sitten tultiin Finnish Comics Artist, tämmöinen paikka, jossa sitten näitä oli, ja vieressä sitten Turun sarjakuvakauppa. Täällä on tutun näköinen kaveri. Kyllä.
Mitäs? Jokot myynyt kaiken, et ihan Ei, ihan ykkösnumeroakin on 1 kappale vielä jäljellä. Oho. Vaikka on noita erikoiskansia löytyy vielä, mutta peruskanta on enää 1 kappale. Mulla ei kaikki kansi olekaan, että pitääkö kaikki ostaa? Kyllä kannattaa kaikkia. Ne on vaan 25 € kappale, niin niitä kun ottaa kaikkia yhden. Hyvä. Mä luulen, että pistetään firman pikkiin ja vaikka se on hyvä idea. Kyllä. Mä lähden etsimään sitä firmaa, minkä pikkiin mä saan laittaa. No niin. Hyvä. Kiitti. Ja se oli sarjismiesten Mikael Mäkinen, joka myy siellä omia tekemiään sarjakuvia. Täällä tosiaan tämä Zum Teufelin kustantamon sekä sitten Turun sarjakuvakaupan tämmönen myyntipaikka. Siellä oli paljon myynnissä sarjakuvaa. Ja itse asiassa sieltä ostinkin jotain sarjakuvaa. Marvel Podcast Suomen puolella lisää siitä. Tässä tosiaan siis tää Supergirl-lava, mikä oli mun mielestä todella hieno. Se oli ihan jättikokoinen tommonen Supergirl-seinäkangas juliste, Supergirl-patsas ja sitten myös siellä oli tämä kryptokoira-patsas, eli siis tästä uudesta tulevasta Supergirl-leffasta, joka kesäkuussa tulee. Sohva oli punainen, siellä oli punaista ja sinistä väriteemaa, niin kuin Supergirliin kuuluu, eli aika hienoa. Siellä oli cosplay ensiapukulmaus. Sitten tuli SF Studiosin tämmönen Spider-Man Brand New Day tyylikäs alue. Siinä sai sitten vähän huilata, jos haluaa, mutta siellä pääsi ottamaan kuvia itsestään tämän hienon setin keskellä. Siellä oli myös yllättävän usein itse Spider-Man, jonka kanssa pääsi ottamaan kuvia. Ja siellä sai ottaa itselleen tai sitten heiltä tommosia, että sai seinälle semmoisen pienen. Ja heillä oli myös siellä Masters of Universen tämmönen jättikokoinen seinä, jossa sai myös ottaa kuvia ja sitten lepopaikkana toimi myöskin. Eli aika kiva homma, jos väsyttää. No sitten oli Rosebudin pöytä, eli Rosebud-kirjakaupan. Siellä myös todella paljon sarjakuvaa. Oli Marvelia, oli DC:tä ja paljon muita kustantamoiden kirjoja. Ja siellä oli myös sitten iso kasa kaikennäköistä muuta luettavaa. Ja siellä vähän silmäili, mutta ei oikein löytynyt mitään sellaista, mikä olisi niinku pistänyt, että tämä heti haluan. Mä ostin siis yhden sarjakuvan koko paikasta, mutta sitten onneksi elämäni sarjakuvat Mikko Varjamo oli sen verran reilu ja muistutti, että hänellähän on koodi sarjakuvat, jolla voi ostaa sitten pienellä alennuksella Comics Buglesta sarjakuvia ja menin sitten tämän konin jälkeen tilaamaan itselleni jälleen yhden Marvel Omnibuksen, josta sitten jossain vaiheessa tulee myös videota kanavalle. Sitten oli paljon kaiken näköistä, missä oli kaiken näköistä, no sanoisin pikkutilpehöriä, ei niin kiinnostanut itseäni. Taas yksi lepoalue, siellä oli tuoleja, sohvia, pöytiä, sai vetää vaikka välipaloja. Sitten oli tämmönen alue, missä oli kaikki ne ulkomaalaiset kustantajat, piirtäjät, kirjoittajat Marvelilta, DC:ltä, jne. Marvel Podcast Suomen puolella vähän lisää heistä ja kun kävin nimmareita hakemassa ja niin poispäin. Täältä Oranssi Planetta. Heiltä löytyy paljon kirjaa ja sarjakuvaa. Siellä oli itse asiassa yllättävän paljon Marvelin sarjakuvaa niin englanninkielistä kuin myös suomenkielistä. Eli noita vanhempia Egmontin julkaisemia albumeita. Ja itse asiassa mua harmittaa tosi paljon, että mä ois pari kiinnostanut, ne ehti menemään. Sitten oli mallikauppa.fi, jolta löytyy kaikennäköisiä tommosia niinku, malleja. Eli pianoismalliautoja, siellä oli legoja ja niin poispäin myynnissä. Eli vähän kaikille kaikkea. Tässä oli tää iso tämmönen DNA-lava, missä sitten oli paljon K-poppia. Eli siellä lauleskeltiin koko ajan. Siellä sai itse käydä vetämässä karaokea, mutta oli sitten myös muiden kustantamoiden. Katsos Hagrid siellä käveli vastaan. Aina niin mukavaa näissä koneissa on, kun tulee paljon hahmoja, kun tykätään cosplayata. Sitten oli tosiaan levykauppa X:n tommonen K-pop-piste. Tosi ikävää, että niinku levykauppa X:llä ei ollut mitään muuta myynnissä kuin K-pop-musiikkia. Mä olisin kaivannut vähän niitten leffoja. No sitten oli Taika Inc., jossa sai käydä ottamassa itselleen tatuoinnin. Eli jos haluat jonkun
leffa-aiheisen, sarjakuva-aiheisen tatuoinnin, niin se onnistuu keskellä koneja myöskin. Aika hauskaa. Ja sitten mitäs tuolta takaa oli? Siellä oli myynnissä vähän vaatteita ja kenkiä. Tosi hyvä aina tämmöistä kuvaamista, kun yrittää täältä ihmisten välistä mennä ja samalla moikata jotain kavereita tai katsoa, että missä ne tulee. Täällä siis lähemmin näitä kenkiä ja siellä oli ihan mekkoja ja muuta kaikkea. Täällä oli lisää sitten kaiken näköistä myynnissä. Tuolla oli tommonen pieni alue, jossa esimerkiksi usein oli valomiakkailua. Nyt tuossa kohtaa siinä taisi olla jonkunlaista esteratsastusta keppihevosilla. Ja täällä taas lisää Funko-poppeja. Ja itse asiassa K-pop Demon Huntersia tai sitten myöskin One Piecea. Eli siellä oli kyllä paljon näitä Netflix-sarjojen Funkoja myynnissä. Täällä sitten oli ensinnäkin tämmönen Jedi-piste, siellä oli valomiakkoilu ja itse jedejä paikalla. Oli siellä vähän jotain muutakin. Ja täällä taas tuttu Headhunter Store, joka myy kaiken näköistä krääsää, leffa-merchia kaikille leffa-hulluille. Oli Baby Grootia ja oli valomiakkoja, lippiksiä ja Baby Yodaa eli Grootia ja Grogua ja niin poispäin. Sitten oli tommonen pieni piste. Mä katon, näkyykö siitä se paremmin tältä puolen. Eli täällä oli tämmöisiä hienoja sarjispiirroksia. Täällä itse asiassa tosi paljon tämmöisiä hienoja kuvia, julisteita legendaarisista leffoista, Indiana Jonesia, E.T.tä ja oli Star Warsia ja ties ja mitä. Sekä sitten vähän uudemmista, esimerkiksi tämä Boysin tyylikkäät Homelander ja Billy Butcher, tällaiset julisteet ja videopeleihin liittyen myös totta kai. Eli todella hauskaa tuollaisia, jos halusia hienoja julisteita. Paljon kaikkea käsin tehtyä muutenkin kamaa Comic-Conilta löytyi. Totta kai siellä oli myös paneeleja, jossa tuli käytyä, se oli todella mukavaa. Niitä ei vaan saanut kuvata tai videoida, joten niistä ei nyt ole mitään materiaalia sen enempää. Täällä oli myös paljon vaatteita, mitä sai ostaa. Jos halusi kesken konin pukeutua joksikin hahmoksi, niin se vaikka onnistuu sieltä. No sitten lähdettiin menemään tähän suuntaan. Voi olla, että joku siis jäi tästä videolta käymättä läpi, niin paljon oli kaikkea, että voi olla, että unohdin jotain kuvata tai en keskittynyt johonkin. Olisi pitänyt mennä uudelleen, mutta en sitten enää muistanut, että mitä kaikkea olin jo kuvannut, jonka takia osa ehkä jäi pois. Täällä oli paljon käsin tehtyjä tämmöisiä hienoja taideteoksia, piirustuksia, maalauksia, tarroja myynnissä, kaiken näköistä pikkuhärpäkettä, jotka sellaista tykkää sitten ostaa. Se on aina jees. Meikäläinen ei ehkä sellaisista niin välitä. Siellä oli kyllä muutama tyylikäs Marvel-avaimenperä tai Marvel-hahmon tarra, mitä mietin, mutta ne sitten jäi ostamatta. No sitten tultiin tämmöisen paikkaan, tämmöinen ruotsalainen firma tai ruotsalainen myyjä, joka myi kaiken näköisiä Funko-poppeja ja avaimenperiä, kasseja ja kaikkiin leffoihin ja sarjoihin liittyen. Ja hänellä oli näitä mysteeri-Funko-poppeja tai mysteerilaatikoita. Niitä oli myynnissä hänellä myös viime vuonna ja häneltä itse asiassa ostin yhden Marvel Funko Pop mysteerilaatikon, josta sitten Marvel Podcast Suomen puolella videon lopussa availen ja näette mitä sieltä paljastui. Mutta siellä oli siis kasapäin tarroja, siellä oli pinssejä myynnissä, kelloa, korua, ties mitä, ja hirveä määrä Funko-poppeja. Oli Marvelia, oli DCtä, One Piecea, oli Sormusten herraa ja ihan mitä vaan, tosi isoja franchiseja, koska Funko Pop hyödyntää lähes kaikkia isoja franchiseja, Harry Potterit ja oli näitä Netflix-sarjoja Wednesdaystä tai One Pieceistä tai ties ja mistä, eli todella paljon kyllä kaikkea oli. Ja sieltä sitten esiteltiinkin joitain siinä ohimennen. Sitten oli tämmöinen hylly, missä oli näitä vähän isompia Funko-poppeja, tämmöisiä settejä tai isompia hahmoja. Myös aina ihan hauska
Niissä oli hintojakin myös hinnat aika korkealla. Kotaku Expo on tällainen, voisiko sitä sanoa mainosständiksi. Palataan vielä tänne, täällä oli näitä pikkufunkopoppeja. Tämmöisiä avaimen peräkokoluokan tai sitten sellaisia vielä pienempiä funkoja myynnissä. Ja sitten heillä oli ihan leluja myynnissä, oli Star Wars-hahmoja ja täällä oli näitä isompia mysteerilaatikoita myöskin. Kiva määrä, jos sellaista haluaa. Ja kuten sanottu, halusin mysteeriboksin. Harmi vaan, että ne isot Marvel-aiheiset loppui. Mä en oikeastaan tiedä, olisiko niinku muuta kiinnostanut. No sitten oli tämmönen jättikokoinen DNA-alue. Pääsi taas sohville istuskelemaan tai tuolelle. Totta kai myös DNA-piste. Sieltä sai liittymän vaihtajat etua. Siellä pääsi pyöräyttämään onnenpyörää ja mahdollisesti voittamaan jotain kivaa pikkupalkintoa. Täällä oli myynnissä sitten teepaitoja. Siellä oli myynnissä mukeja ja ties ja mitä. Ja sitten oli myös mysteerilaatikoita. Sielläkin oli jotain erinäköisiin aiheisiin liittyviä laatikoista, joista sitten voi voittaa niihin liittyvää kamaa. No sitten jatkettiin taas matkaa eteenpäin. Todella hyvää kameraheilumista tässä tiedossa, eli olkaa hyvä ja nauttikaa siitä. Sitten oli Star Wars-alue, eli tämä 501 Legion Suomen toimipiste, niin heidän tällainen tyylikäs Star Wars, he pukeutuvat aina nätisti Star Wars-hahmoiksi, heillä oli valomiakkoja, droideja ja ties mitä. No sitten täällä oli taas vähän lähemmin tämmöinen toinen, missä oli julisteita myynnissä. Pyörähdin siinä levykauppa X:n jutussa katsomassa, että kyllä heillä oli vain K-poppia siellä sitten tarjolla, eli korealaista poppia. Niin semmonen, olipa kiva. Ei ole meikäläisen juttu. Siellä oli paljon kaikenlaista Aasia-kamaa ja näin. Tällä kertaa Comic-Conilla oli myös ehkä vähän vähemmän myyntipisteitä. Ja koodilla LEFFAHULLU15 saat nyt 15% alennusta Bad Record Storesta. Eli Bad Record Store on tämmöinen verkkokauppa, josta voi käydä ostamassa itselleen fyysistä mediaa. Eli tykkäät sitten elokuvista ja sarjoista tai vaikka CD-levystä, vinyyleistä tai C-kaseteista, niin Bad Record Store on sinulle juuri oiva paikka, josta voit ostaa nämä fyysisenä hyllyyn itsellesi. Sivustolta löytyy esimerkiksi kaikille leffadikkareille mielenkiintoisia julkaisuja. Sieltä löytyy leffoja esimerkiksi, mitä ei enää välttämättä muualta löydä, koska ne painokset on aikaa sitten myyty loppuun. Sieltä löytyy mukavasti pohjoismaalaisia julkaisuja tai Suomi-julkaisuja, eli sellaisia, mitkä moni varmasti haluaa hyllyynsä ja tykkää keräillä. Ja sieltä löytyy oivaan hintaan kaiken näköistä mukavaa leffaa ja löytyy 4K:na, löytyy Blu-rayna, löytyy DVDnä, ihan mistä sitten formaatista itse tykkäät. Ja kuten sanottua, myös jos dikkaat esimerkiksi musiikista, vinyleistä, CD-levyistä, C-kaseteista, niin Bad Record Storesta sellaisia löytyy. Ja kun käytät koodia LEFFAHULLU15, saat sen 15% alennusta. Ja kun vielä menet YouTuben puolelta, tuossa kuvauksissa alta näkyvän linkin kautta sinne Bad Record Storeen, niin sitten vielä meikäläinenkin hyötyy siitä jotain. Eli kannattaa ihmeessä käydä tuon linkin kautta, ja sitten kun käytät sellaisen koodin LEFFAHULLU15, niin saat sen 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa pikkualennus, kun käyt ostamassa itsellesi hyllyyn omaan leffakokoelmaan lisää täytettä. Eli kipin kapin katsomaan sinne, ja Bad Record Storesta on tulossa myös esittelyvideota, eli mitä kaikkea mukavaa sieltä sivustolta löytyy, joten pidä Leffahullu YouTube-kanavaa silmällä, niin lähiaikoina sinne varmasti sellainenkin ilmestyy.